jonain päivänä tämä voi olla syötävää. Aiheenamme on ruoan digitalisoituminen ja vierainamme ovat Trust Creative Society Oyn suunnittelujohtaja Pekka Rintamäki sekä ruoankuljetuspalvelu Foodoran PR-manageri Robert Torvelainen. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Selvennetään heti tähän alkuun, että mitä tarkoittaa ruoan ja ruokabisneksen digitalisoituminen. Pekka, ole hyvä. Se tarkoittaa varmasti ihan monia asioita alkaen siitä, että ruoan tuotannossa tehdään asioita digitaalisen ohjauksen kautta ja jakelussa ja tuotannossa ja sitten ihan siellä vähittäiskaupassa sitten, miksei ravintolabisneksessä yhtä lailla kaikilla tasoilla. Onko esimerkiksi, jos annetaan esimerkkejä, että mitkä ovat, niin nämä ruoankuljetuspalvelut, kauppakassipalvelut, ovatko nämä esimerkkejä digitalisoitumisesta? Joo, ne on varmasti niitä, joita nyt tällä hetkellä on jo olemassa, että meillä on aika montakin ruoankuljetuspalvelua olemassa ja ravintolaruokaa tuodaan kotiin ja todellakin kauppakasseja saa kotiin ja ennustetaan, että vähittäismyymälät, marketit on tulevaisuudessa niin sanotusti pimeitä kauppoja, eli robotit pakkaa ne ja sitten robotit täyttää ostoskassit, jotka on tilattu verkon kautta ja ne on sitten noudettavissa. No, miten tämä näkyy esimerkiksi kotikeittiöissä? No se näkyy varmasti sillä lailla, että se ruokaa ostetaan verkon kautta. Sillä lailla se näkyy ihan voimallisesti. Robert, teidän yritys kuljettaa nimenomaan ravintolaruokaa koteihin. Kuinka isosta ilmiöstä tässä ruoankuljetuspalvelussa on oikein kyse? No kyllähän tämä on todella iso ilmiö, että ehkä Suomeen nyt Foodorakin tuli vasta viime vuoden kesäkuussa, eli alle vuoden on tavallaan ollut näitä nykymuotoisia palveluja. Maailmalla sitten, varsinkin isommissa kaupungeissa, Lontoossa, New Yorkissa, Tokiossa, on ollut jo paljon pidempään tämä trendi käynnissä ja oikeastaan se vasta jatkuu. Foodora laajentui nyt tuossa kevään aikana yli 10 uuteen kaupunkiin. Eli tavallaan kyllä se kertoo meillekin niin kuin yrityksenä siitä, että on vielä paikkoja, missä niin kuin riittää ihmisiä, joilla ei ole vielä päässyt tämmöiseen palveluun tai niitä ei ole vielä löydetty niin paljon. Mutta mä ehkä nopeasti kommentoisin vielä sitä, että jos mietitään niin ruoan kuljetusta, niin sehän ei sinänsä itsessään ole uusi palvelu, että kaiken maailman niin kuin pizzatakseja ja muita on ollut vaikka pitkään tai oli aikaisemmin muitakin tämmöisiä ravintolaruokaa kuljettavia palveluita, mutta ehkä se digitalisaatiopuoli on tässä just se, joka toisaalta tekee siitä ihan eri tavalla kannattavaa bisnestä. Esimerkiksi ei tarvitse olla tämmöistä niin kuin keskusta, joka ottaa vastaan tilauksia ja kyselee, että no mitä saisi olla, vaan kaikki hoituu appin kautta. Et ainakin omasta näkökulmasta se kytkeytyy just siihen, että meillä on ne älypuhelimet, joiden kautta sitten erilaiset palvelut sitten digitalisoituu. Sanoit, että palvelu on vasta viime kesänä rantautunut Suomeen, niin miksi se on vasta nyt tullut Suomeen, jos se on ollut jo ulkomailla hetken aikaa? No ihan hyvä kysymys. Toisaalta Foodora itse yrityksenä on vasta 2014 lokakuussa perustettu, eli ei paljon aikaisemmin kuin mitä ollaan tultu Suomeen. Et siihen nähden, että 1,5 vuotta vanha firma ja ollaan nyt yli 4 mantereella, niin on se kasvuvauhti kuitenkin aika nopeata ollut. Ja Suomessakin sitten puolessa vuodessa päästiin sitten Helsingin lisäksi Turkuun ja Tampereelle. Minkälainen on teidän keskivertoasiakas tällä hetkellä? No meillä ei ehkä, en mä sanoisi, että meillä välttämättä on hirveä keskivertoasiakasta, että se on ihan siitä nuoresta opiskelijasta siihen perheenäiti, joka haluaa makaronilaatikon sijaan syödä sushia samalla kun sitten on perheelle kuitenkin kokattu. Tai siitä kiireisestä konsultista sitten vaan johonkin ihmiseen, joka ei osaa laittaa ruokaa esimerkiksi, mutta haluaa silti syödä hyvin. Se on, meidän ajatus on kyllä se, että me palvellaan ihan kaikkea. Tietysti tällä hetkellä rajaa se, että me ei ihan joka kolkkaan toimiteta, mutta lähtökohtaisesti me toimitetaan kaikille. Kaikkeen tarvitsee syödä. No mutta kohta se nähdään, sillä Tuiman toimitus testasi, kuinka tämä palvelu pelaa. Katsotaanpa insertti. Nälkä, eikä edes tyhjä jääkaappi enää pakota ihmisiä poistumaan asunnoistaan, koululta tai työpaikalta. Mitähän sitä tänään söisi? Ehkä hampurilaisen? Tai mitä jos söisin salaatin? Tai kenties raakakakkupalan? Ruoka-ala muuttuu isoin harppauksin. Enää ei ole tarjolla vain pizzakuskeja,
vaan nyt eri ravintoloiden ruokalistoja voi selailla omasta puhelimestaan ilman minkäänlaista pöytävarausta tai pelkoa sosiaalisesta kanssakäymisestä mun pöytäseurueen kanssa. Tuima TV testasi palvelua. Ruoka-annoksen saapuminen Pasilan toimitukseemme kesti noin 35 minuuttia. Miltäs näytti? Suoriutuiko herra kunnialla työtehtävästään? No kyllä se ihan hyvältä näytti. Että tietysti meillä pääosin kuljetetaan polkupyörällä, että tuossa taisi olla nyt auto lähetti sitten, mutta Tästä fillari oli nurkan takana. niin, tai oli nurkan takana, mutta kyllä se kaikin puolin näytti ihan sujuvan. Tietysti nyt ei paljastunut, että tuliko ruoka vielä niin kuin lämpimänä ja hyvässä kunnossa, mutta ainakin ajan puolesta niin kaikki meni ihan kunnolla. Kuulemma oli maukas. Pohditaan vielä ruoan tulevaisuutta. Ostammeko tulevaisuudessa kaiken ruokamme tosiaan netistä? Niin, enpä tiedä, että tämä on nyt aika nuori asia itse asiassa, että meillä on tällaiset kännykät ja applikaatiot niissä alle 5 vuotta vanha juttu, että se on kaikkien käsissä tai lähes kaikkien käsissä. Ja mitä tulevaisuudessa 5 vuoden päästä voi olla, että joku tunnistaa, että sulla on nälkä ja vatsa kurnii ja tilaus lähteekin sinne paikkaan, mistä sä haluat tilata. Että se on se tulevaisuus, että ehkä me ollaan liikaa jumissa vähän näihin nyt näkyvissä oleviin juttuihin vielä. Miten kun yhdessä syömistä on pidetty tällaisena sosiaalisena kanssakäymisenä, onko digitalisoituminen sille uhka? Kaikki nämä ruokapalvelut, syövätkö ihmiset enää yhdessä? Niin, kyllähän ihmiset syö tällä hetkellä tosi yhdessä. Et Jenkeissähän on tutkittu, että keskimääräinen kiertonopeus lounaspaikoissa on hidastunut merkittävästi sen jälkeen, kun todellakin kännykät on tullut. Ihmiset seurustelee somen kautta, ne on sitä kautta yhdessä siellä. Ja japanilaiset palvelut, missä voi katsoa, kun joku syö, on erittäin suosittuja. Eli kertoo se tietysti jotain siitä. En mä usko, että se sosiaalinen tarve seurustella ruoan yli niin mihinkään muuttuu, ja varmaan se on palveluidenkin takana monesti. Niin, eikä mekään tavallaan nähdä, että me kilpailtaisiin ravintoloiden kanssa, vaan päinvastoin, että jos ihminen haluaa sen sosiaalisen tilanteen tai muun, niin sit ravintola tarjoaa siihen ihan erilaiset puitteet. Että sit meidän palvelu on ehkä enemmän niihin hetkiin, kun sitä ei ehdi tehdä, tai toisaalta jos sulla on kotona illanvietto, niin kyllähän sä pystyt sinnekin tilaamaan meiltä vaikka sushia 100 määrin, mitä taas itse ehkä lähtisi valmistaa, jolloin niin kun, ei se mun mielestä ota kantaa siihen syömiseen sinänsä. Se vaan laajentaa niitä mahdollisuuksia. Voidaanko tästä nyt sitten tehdä tämmöinen yhteenveto, että voidaan jo todeta, että ravintolakulttuuri on jo muuttunut tämän digitalisaation myötä? Niin, hyvä kysymys kuuluu nykyään, että mikä on ravintola, että missä se raja kulkee. Että oikeastaan niin voisi ajatella, että yhtä laillahan ruoan kotiin toimittaminen voi olla ikään kuin ravintolapalvelu sinänsä, ja sille voidaan pistää ihan oma rafla pystyyn. Ja monesti vähittäiskaupassa niin varsinaisen ruokatiskin ja ravintolan raja on tosi niin kuin hämärä, että sosiaalinen tapaamispaikka, missä ollaan ruoan yli tavalla tai toisella, se on ehkä ravintola. Mikä on sitten digitalisoitumisen seuraava kuuma trendi? No, yksi mitä tietysti ehkä niin kuin ruoan kuljetuksen saralla, niin tietysti niin kuin lennokit on se, mitä paljon puhutaan, tai erilaiset muunlaiset robotit, jotka sitten itsestään kuljettaa sitä ruokaa. Ja itse asiassa Australiassa, Uudessa-Seelannissa taisi olla joku pizzafirma, joka otti käyttöön robotteja kuljetuksessa. Että on se mielenkiintoista nähdä, mutta että ehkä meillä tietyllä tapaa tietysti niin kuin se, että se on ihminen, joka sen toimittaa ja pyörällä ja näin, niin siinä on kuitenkin tietty semmoinen toisaalta kontrolli siinä kuljetuksessa ja toisaalta sitten myös asiakkaan kanssa se on helpompi niin kuin sitten, että sä saat sen ruoan ja siellä on kasvot, jotka kuitenkin sen toimittaa ja näin. Nyt lyhyt, nopea vastaus. Koska syömme 3D-tulostettua ruokaa? Niin, kyllä sitä voidaan syödä nytkin, että monet koristeet, kakun koristeet ja monet on sellaisia 3D-tulosteita. Ja sinänsä niin sanon, että 3D-tulostamisen etu on se, että ainakin tietää mitä syö ihan tarkkaan. Että se mitä sinne on laitettu, niin sitä sieltä tulee ulos. Se on toinen juttu, että missä mielessä, että koska meillä on niin kuin vaikkapa lihanoloista tavaraa, joka on tulostettu, niin se on vaikea sanoa.
Kiitos haastattelusta ja tulevaisuus näyttää, milloin saadaan tulostettua vaikka tämän näköisiä herkkuja pöytään ja kuinka pitkälle ruokabisnes digitalisoituu. Kaiken tämän lomassa muista seurata Tuima TV:tä. Nähdään! Kiitos.